ollaan täällä Gabrielan keittiössä nyt opittu valmistamaan herkullisia alkupaloja ja pääruuat. Ja nyt olisi sitten jälkiruoan vuoro. Mitä täällä on listalla tänään? Minkälaisia herkkuja? No joo, ajattelin nyt tosiaan kun sanoit, että on hyvät alku- ja pääruot ollut, niin aika klassinen lopetus menylle. Tuorejuusto, mussekakku, eli tarvitaan tietysti tuorejuustoa ja vähän marenkia, tuoreita marjoja. Ja oikeastaan niistä yksinkertaisuudesta syntyy aika mahtava herkku. Ja mikä voisikaan siinä edes mennä pieleen? No ei varmasti mikään. Lähdetään katsomaan, miten tämä valmistuu. No niin, jälkkäreiden pariin tai jälkkärin pari ja tuorejuusto, mussekakku. Mulla on tässä kakkupohja. Voi joko tehdä itse tai käydä ostaa kaupasta. Mä oon leikannut sen tämän suorakaiteen muotoon nyt vähän, että se ei ole aina pyöreä, mutta malli voi olla ihan minkä haluatte itse tehdä. Se saa jäädä hetkeksi aikaa siihen odottaa. Mulla on täällä pari pakettia tuorejuustoa, maustamatonta, ja laitetaan tuorejuustot kippoon. Noin, se on ihan oiva määrä. Ja vähän tomusokeria, sokerin kanssa maun mukaan, mutta sitä voi laittaa semmoinen tähän määrään niin 2-3 ruokalusikkaa. Ja ohjeet tietysti sitten löytyy ihan tarkat sieltä netin syövereistä. Se on sokerit ja tuorejuusto. Tänne raasta vähän appelsiinin kuorta. Ja kun raastaa kuorta, mulla on tämmönen aika pieni raasti, eli tää raastaa vaan tän ihan pintakerroksen. Peskää hyvin hedelmät ennen kuin rupeatte raastaa. Ja silloin kun tää pelkkä pintakerros tulee tonne noin, niin silloin ei tule hirveän kitkerää makua ollenkaan, vaan se appelsiinin kuoressa tai hedelmien kuorissa se kitkeryys on sit siellä vähän enemmän valkoisessa osassa. Ja kaveriksi kans vähän sitruunaa, saadaan raikkautta siihen. Ja noin. Ja pieni loraus kermaa ja oikeastaan sen jälkeen vaan sitten vatkataan. Voi käyttää sähkövatkainta tai jos on jonkun muun mallinen kodinkone tai sitten vatkata ihan niin kuin käsin. Tosiaan tässä on tuorejuustoa sen verran, niin tää vahtoutuu suhteellisen nopeasti. Mutta vatkatkaa hyvin kuohkeaksi vaahdoksi. Meilläkin on kakku puolessa välissä valmis. Pikkuhiljaa rupeaa vahtoutuu ja pitää muotoonsa, niin oikeastaan sen verran vatkata, että se pysyisi nätisti siinä sitten niin kuin muodossaan, vähän niin kuin kermavaahto, mutta vaan vähän paksumpi, niin pysyy nätisti sitten ton kakun päällä. Pikkuhiljaa rupeaa olemaan, eli nostaa, niin jää selkeitä huippuja jo. Ja tässä vaiheessa tietysti jo voi maistaa vähän massaa, että miltä se maistuu, tarviiko omasta mielestä lisää niin kuin makeutta siihen. Eiköhän se rupea olemaan tarpeeksi vahvaa siihen, että me saadaan se nätisti sitten laitettu tuohon kakun päälle. Jes, se saa huilaa siinä hetken aikaa. Otetaan kakkupohja. Ja laitetaan tosta vähän. Mulla on tässä vadelmahilloa. Laitetaan sitten ihan suht reilusti. Ja tää hillohan tuo kans sitten vähän makeutta tähän kakkuun kaveriksi. Senkin takia toi tuorejuusto kreemi voi olla vähän niinku hapokkaampaa. Ja sitten testataan vielä pienet pyöräytykset. Eli mulla on lusikka ja kattila, missä kuumaa vettä. Ja tosiaan ajatus on se, että pyöräytystä ei tarvitse olla särmiä, saa olla käden jälkeen. Tuo vähän eloa ja elävyyttä siihen. Kaikki ei ole aina niin jämptiä ja särmää, vaan pidetään homma simppelinä niin kuin tähänkin asti. Ja toki jos tykkää, niin voi laittaa pursutin pussiin ja pursottaa sitten tonne
päälle. Vielä muutama huippu siihen lusikalla ja rupeaa olemaan koristelua vaille valmis. Sen jälkeen me voidaan koristella kakku. Ottaa vähän tuoreita vadelmia. Ja ei ole itse nöpönuuka mihin kohtaan laittaa, vaan oman mielen mukaan nätisti vaan ripottelee kakun päälle ja muutama mustikka. Ja katsotaan tosta sen verran hyvännäköistä mansikkaakin jo, niin laitetaan vähän mansikkapiitit sinne kanssa. Vähän koristaa kakkua ja aika yksinkertainen juttu. Tuore juusto, kerma, pieni sokeri. Voit maustaa toki jollain muullakin, sitruunan kuori, appelsiinin kuori. Käy vallan mainiosti. Marenkia tehkää kotona tai saatte kaupasta ja voitte vähän murskata päälle. Nämäkin voi olla ihan reilua isoa palaa. Tosta vähän minttua siihen vielä vihreäksi, niin meillä rupesi olemaan simppeli jälkkäri niin kuin valmiina. Ja ei kai tässä enempää kohta kesää tässä jälkiruuassa, kun kelikki on jo kohillaan. Ja ei muuta kuin olkaa hyvä ja kokeilkaa kotona. Kiitos, että olitte mukana seuraamassa ja nähdään hyvän ruoan merkeissä Punaisilla laivoilla.